Onko teillä kahvia meille? Ei ole mitään. Tehdäänkö kyllä käydä kaupassa? Oli tämä kuiva kurssi. Lähemmä sitten kauppaan. No mitäs me tostamme sitten, Emma? No mulla on handlauslappu. No... Katsomaan sen kaupassa. Sullahan oli pyörä. Eli otammeko piili? Otamme sinun piileen. Ja sitten. Ei se viivy niin pitkään, jos me otamme minun piili. Lähellä. Joo. Älkää viipykää. Istuuko sie takapenkillä? Joo, mie istun Penkillä. Joo. Takassa. Eli tule siekin, Emma, nyt. Sie saat istua framilla minun kanssa, minun vieressä. Tule. Mie tulee. Minun piilissä peltti aina tuolla päällä. Ei minä uskon, että kori riittää. Otamme vaunun. No, missä on se handlauslappu? Handlauslappu on täällä. Katsomaan nyt, mitä me ostaamme. Kinkku. Täällä kinkku. Kinkkua. Tämä sauna. Saunakinkkua. Se on hyvä. Eli keitetty. Haavakos keitetty vai paistettu kinkkua? Paistettu. Paras. No, sitten paistettu kinkkua. Se on makea. Otamme sen. Ja leipä. Nämä on makea. Joo. No, ne ovat paras. Joo. Ei niin paljon kulhidrahtia. Ei. Missäs kahvia sitten? Kahvi on täällä myös. Hei. Keittokahvia. Kilon. Joo. Se on kaksi pakettia. Tämä on hyvä. Parempi kuin se Gevon. Joo, mutta Se on niin tyylis. ja sitten bryk. Joo. Se on hyvä. Otapa sen. Se on niin iso. Otapa sitten pienempi paketti. Olikos meillä voita? Ja sitten, mitä se? Sen Ei mitään muuta. No sitten me lähdemme avaamaan. Maksamaan. Joo, me lähdetään. Kuinka sinä jaksat? Joo, no hyvin. Joo. Kuinka sinä jaksat? Jo hyvin vai? Annan nämä. Kantilla. Joo. Juhanna, sopiko tämä kirjoittaa ylös? Joo, se on ainakin. Kieli bussin. Mitä se maksaa? 210 kruunua. Okei. Kirjoita ylös.